No niin, kauppakassi. Video esittely. Halpahallista ostin. Tämmöstä. Tämä hyvää. WC raikastin. Sitten oli tarjouksessa siellä kananvile suikale, eli 4 kappaletta 10. Ne tuolta esiin. Sitten nostin hunajaa ja pehmeinen pippuri. Katsotaan mitä niissä tehdään. Sitten oli tarjouksessa possun patalihaa. Sitten katsotaan tuossa possun patalihan hinta. 2,99 oli se, ja sitten viljaporsaan jauheliha 5 eurolla 2 kappaletta, eli kannattaa käydä halpahallissa. Sitten vähän suokolaa. Ei mulla muuta. Moi moi. Ja nämä tuli maksamaan 22,17 €. Kiitos, hei.